Perkele Kettuset, terve, terve! Ollaan taas Ultimate Custom Nightin parissa. Ihan uskomatonta. Viimeinkin. Sitten on niinku 100 000 vuotta siitä, kun mä viimeksi tein tän videon. Siis nää on hidastunut ihan törkeästi nää niinku näyttökertoja ja tykkäyksien tuleminen. Voi kurjuuksien kurjuus. Mut hei, muista sinä, jos oot uusi katsoja. Itse asiassa tiettisin mitä, mä voisin helpottaa tätä vähän. Mä helpotan tätä vähän, okei. Okay. Okei, okay, eli uudet katsojat ja vanhat katsojat. Tässä on semmonen homman nimi, että tietty määrä näyttökertoja ja tykkäyksiä pitää tulla näillä videoilla, että mä teen näitä videoita lisää just sen takia, ettei porukka kiinu multa koko ajan jokaisessa videossa, et koska tulee lisää FNAFia, koska ne voi itse käydä tarkistaa, koska tulee lisää FNAFia. Eli kun tää video saa 4000 näyttökertaa ja 500 tykkäystä, mä teen seuraavan videon. Eli mä madasin aika tavalla näitä kriteerejä, millä tulee seuraava video. Joo, mut hei, mitäs me tässä videossa, jännittävässä Ultimate Customize videossa oikein tehtäis? Vautsi, vau, mitäkään mä en ois vielä tehnyt, koska mä oon kyllä niin ruosteessa tässä pelissä, että mä en todellakaan pysty vetään täysillä nyt, että kaikki olisi täällä näin. Mut yksi juttu, mikä on ihan alusta asti mun kommenteissa pyörinyt, kun mä oon tätä Ultimate Custom Nightia pelannut, ja mitä mä todellakin haluaisin testata, on Golden Freddy. Mutta ei mikä tahansa Golden Freddy, vaan nimenomaan käyttää Golden Freddyin sitä mikä onkaan se juttu yläkulmassa. Mikä se kolikko? Kolikko? Ehkä kolikko, en tiedä. Eli nyt pitää ensimmäisenä saada noita kolikkoja kasaan. Seismus A, rest ventilation. Mä olin unohtanut kokonaan, että tommonen juttu oli olemassa. Mutta mä en halua lähteä tästä kamerasta, koska siellä on todennäköisesti se Golden Freddy. Ja jos menen sinne, niin sehän tappaa mut, koska... No periaatteessa mä voisin... No käydään kurkkaan, ei se ollutkaan siellä. Eli decoin, sehän se oli D, eli delete, eli siis poista, näin suomeksi. Oh man, tämmönen snipuskommentointi on ihan törkeen typerää, mutta ei se mitään, koska se vetää katsojia, koska katsoja tykkää siitä, että yliaktiivisesti puhutaan asioista jatkuvasti. Hei! Oi, oi, siellä se oli! Näittekö? Onneksi mä näin sen, vaikka tää kettu vähän tässä olikin edessä. Niin mitäs mä haluttais? 10 koinia? No miksei? Mä voin nyt heti mennä ostamaan sen. Joo, mennään ostaa. Ostettu. Ja sit vaan odotellaan, että Golden Freddy tuli sieltä. Tuppas sieltä. Wait, mä voin käyttää tätä S-nappulaa. Mä oon unohtanut tänkin ihan täysin. Noniin, Golden Freddy, tuppas sieltä. Mulla on decoin! No se ei kauhean hienosti toiminut, mitä fuckii? Ootteks te hetkinen huijannut mua? Ootteks te huijannut mua? Mitä hemmettii? Siis mä raadan täällä ja teen näitä videoita teille ja te huijaatte mua. No ei, kunhan vähän näyttelin tässä näin. Eikö se ollutkin hyvä näyttelysuoritus? Kyllähän nyt kaikki tietää ja teki varmaan jo facepalma sitten siellä, että ei päris, ei. Ah, menitte kommenttiosioon, että ei sitä noin tehdä. Se pitää pistää ykköstasolle se Golden Freddy, joten pistetään se ykköstasolle ja testataan uudestaan. Nyt ehkä haastavinta tässä on se, että nyt pitää odotella, että tuleeko se Golden Freddy vai ei. Koska se on tasolla 1, niin on todella epätodennäköistä, että se tulee. Joten kai mä nyt pysyn sitten täällä kamerassa todella pitkään. Ja sit toivon, että se tulee näkyviin heti, kun mä tuun täältä kamerasta pois. Mutta niin ennen sitä pitäisi saada se 10 kolikkoa täyteen. Ja mullahan on vasta 6. Eli ei tässä mitään kiirettä. No niin, 7, 8. Pitää resetoida ventilationi nopea tosta. 9, no niin, vielä 1. Ja siitähän se tulee. Mennäs ostaa nyt se. Joo, otetaan 11 tosta ihan läpällä. Ja katsotaan, jos tulis. Ei tullu, perhana. No, tästä voi tulla haastavaa. Tästä voi tulla haastavaa, että mä saan sen näkyviin. Nyt! Ei tullu. Mä voin pitää tätä itse asiassa täällä valmiina tätä. Mun... Tai no itse asiassa sen pidäkään. Mennä kattoo jotain muuta tänne. Jos se vaikka pystyis strikkaan sen, että... Aha, no niin, meni jo valmiiksi sinne, niin ihan varmuuden vuoksi, että jos se olisi ollut siinä... Voi saavari! Ei vitsi! Foksi tuli sieltä! Kuinka epätodennäköistä se on? Se on 0 levelillä. Ja silti se tuli. Toi on niinku harvinaisempaa kuin oikeasti nähdä joku super easter egg tässä näin, mut vitsi. Siis te ette niinku, tota ei näe kauhean usein, että 0 levelin Foxi hyökkäis. Aamen. Mut sehän tarkoittaa, että pitää pistää vielä kerran uusiksi tää sama systeemi. Lähetään pelaa vielä 3. kerran yrittää. Katsotaan, jos täältä tulisi nyt se Foxi viimein. Okei, mulla on 1 koini. Me tarvitaan niitä edelleenkin. 10 tuplat siitä yhdestä ikkunasta. Mahtavaa, sieltä tuli ihan huomaamatta 1. Siitä heti 1. Meillä on jo 5, eli puoli välissä. Sieltä 6, 7. Tähän tulee nopeasti. Onks tää nopein? Oi, duplat! Ja nyt mulla on ne. Oliko nopein muuten ikinä saada noin 10?
Ei oo täällä, ei oo täällä. No itseasiassa tota ei kannata varmaan pistää kiinni. Itse asiassa mistä tuli mieleen, kannattaa ehkä pistää tuolta Power Generator, koska muuten poveri saattaa loppua. Mut nyt oikeastaan mun pitää ehkä täällä katsella vaan jotain maisemia, kattovia duct systeemiä, open duct. Jos se tulis kerran se vitsin Golden Freddy. Man, se kyllä ei näytä nyt tulevan yhtään. Tää alkaa meneä vähän hankalaksi tää, koska mulla ei oo mitään hajuu, että tuleeko sit vasta ihan loppuvaiheessa. Eli mulla on niinku yksi chanssi joskus 5 aamuyöstä saada tää oikein. Se olisi aika syvältä. No niin, no nyt se ei hyökännyt mua. Itse asiassa tossa noin nopeasti reistä. Ei ollut siellä. Otetaan tota, mitä? Soundproof. Power? Miksi poveri lisää? Miksei poveri lisää? Power on muuten ihan hyvä verkkokauppa, ei oo sponsoroitu video, olispa sponsoroitu video, voi vitsi kun kaikki lakot ja tällaiset. Ootteks muuten nähnyt Paulin pelivideon mainoksen, sen Elisa mainoksen? Vitsi silloin muuten varmaan massia, kun se saa niitä sponsoridiilejä left and right. Man, olispa Paulin pelivideot ja olis niin jotenkin semmonen kaikille brändeille sopiva, että pystyis vaan niinku soittaa, että hei, haluatteks että mä oon teidän brändimies ja sit... No itse asiassa se teki sen 5G-jutun sen videon, niin ehkä sen takia Elisa värväs sen. Tai sit se teki sen 5G-video just sen takia, koska Elisa värväs sen. En tiedä. Miksi me puhutaan sitä Paulin pelivideoista? Siinä on ehkä hyvä kysymys, mitä me voitais seuraavaksi lähteä niinku ajattelemaan tässä näin. Ootteks kattonut Paulin pelivideoita? Se on hyvin niinku erikoinen kanava. Siis mä oon miettinyt sitä tosi pitkään, että se on niinku oikein menestystarina. Siis vitsi, voiko olla niin karismaattinen jätkä, niinku semmonen jätkä, että sitä niinku kukaan ei pysty vihaamaan. Ja sit vielä, kun se on kunnon vanhan liiton, kunnon tommonen amisjäbien niinku tämmönen kuin autoton lähellä sydäntä ja sit kun on tämmönen vanhat meemit ja vanhat rikkaat kulta-ajat ja jonnet ja kaikki tämmöset on niin jotenkin autenttista Paulin pelivideoissa. Se koko jäbä on niin jotenkin autenttinen, niin rehellinen. Ja sekin on jännää, kun se niinku vetelee niitä sponsoridiilejä left and right, mutta kritisoiko kukaan Paulin pelivideota? No ei kritisoi. No sit kun Roni Back tekee jotain videoa, niin kritisoiko sit joku? No todellakin kritisoi. Et tässä on tämmönen hieno double standard. Mutta mä luulen, että osasyy on siinä se, että Paulin pelivideo on löytänyt suuri osa vanhemmista jäbistä YouTubessa. Oi, taas se tuli! Onko se todennäköisempää saada tää jävä? Siis, jos toi Golden Freddy on päällä. Koska siis mulle ei ole niinku kaikkien mun pelien aikana niinku kertaakaan käynyt näin, että olisi yhden pelisession aikana 2 nollatason Rockstar Foxi tullut. Jesta sentään. No, mä en nyt keksi, niinku, että mitä mä voisin tehdä. Tässä menee ikuisuus saada tää yksi Golden Freddy, ykköstason Golden Freddy. Man. Nyt pitää taas kerätä nää kolikot. Tarvitaan 10 kolikkoa. Mut sehän käy näppärästi, ei tarvi kun vaihdella kanavia tässä näin. Channel, camera. Ja ottaa täältä kaikki mahdolliset. 3 enää puuttuu. Nyt puuttuu enää 1. Tossa noin nopeasti. Mä vedin niin nopeasti hiireen, ettei se tajunnut, että mä olin siinä. Ja nythän mulla on kaikki kasassa. Siitä ostetaan se. Ja olisiko heti? Ei ollut heti. Ja nyt mä en oikein tiedä. Ehkä mä menen tänne kameraan. Ei tonne kameraan, vaan tänne kameraan. Ja ehkä mä vaan odottelen täällä sit vaan niin kauan, että se Golden Freddy tulisi esiin. Pelaatteko te vielä tätä peliä? Onko tää peli teidän mielessä niinku pelottava? Onko tää jännittävä peli? Ei vitsi haaste. Ootteko te saanut tän niinku täysillä leveleillä niinku läpi? Mikä on teidän enkka? Koska siis mun enkkahan tällä hetkellä on joku se 2 000 000 tai jotain, en mä yhtään muista enää, mut mä kyllä epäilen. Mähän sanoin ekas jaksossa jo, että mä en tuu yrittää sitä ihan täydellistä systeemiä anyway. Mä tuolla täysin tyytyväinen siihen tulokseen, mikä mulle jää. Tietääks kukaan, missä vaiheessa me ollaan muuten sitä 50 jaksoa niinku putkeen menossa? Koska mullahan piti tulla 50 jaksoa tätä peliä. Tasa 50 jaksoa. Ideahan alussa oli se, että mä testaan aina yhtä tyyppiä yhdessä videossa. Mut sit mä oon tässä loppuvaiheella alkanut, tai tässä lähempinä aikoina alkanut vähän tälleen tekee, että mä oon testannut vähän kaikki. Mut onks kenelläkään haju, missä jaksossa me mennään tällä hetkellä? Mä unohdin Power Generatorin täysin. Tää on muuten virhe olla täällä kameras koko ajan. Mä just tajusin, että tässähän menee akku. Fuck. Voidaan ottaa toikin pois päältä. Mä luulen, että mä en tuu selviin tätäkään yötä nyt, kun mulla on noin vähän tota batteria enää järjellä. Mut mä voin tehdä näin. Niin mä voin tehdä näin. No okei, mä voin sit kurkkailla tänne. Mä voin katsella, mitä täällä löytyy. Wow, löytyy paljon. Sanoks sä beep? Et taida sanoa. Kukas tää sano beep? Toi sano beep. Tiun, tiun, tiun. Sieltähän se tuli. Toi on tosi häiritsevä toi kuva tuolla noin. Noin molemmat kuvat itse. Ei, mä melkein klikkasin jo siihen lintuun. Onneksi mä klikkasin ohi. Muuten olisi tullut vaan hoita aikoita.
No niin, pistää reset ventilation valmiina, klikkaan. Ei ollut, ei oo. Uudestaan. Mitäs mä vaan rämppään edes takaisin? Ehkä se jossain vaiheessa tulee. Jos se on niinku nyt joku 10% chance, että se tulee, koska se on ykköstaso, niin... Tai 1% chance, niin tuleeko se todennäköisemmin, jos mä rämppään tätä? Vai onko se joku semmonen, että se voi tulla viimeisen minuutin aikana, jos se tulee? Ei. AMR-selle. Reset ventilation. Oi, saada! Pelästyitkö? Pistäpä kommentti. Mä ainakin pelästyin. Mä klikkasin niin nopeeta tätä DKI, niin kun mä pistin ton kameran alas, että mä en kerinyt edes reagoimaan, että siinä oli toi Cold Freddy. Jestas, mikä ääni! Siis toi oli pelottavi kauhupelästys, niinku oikeesti hyppypelästys, kun mikä tässä pelissä on ollut. Eli siis, decoinia pystyy käyttämään level 1 Golden Freddyin, mutta näin mä sieltä tulee hyppypelästys, jos sitä painaa. Vitsi, tosta olisi saanut kyllä sydäri, jos olisi ollut sillai, abua Golden Freddy, painanpas decoinia, koska juuri opin tämän hienon kyvyn, että se voi painaa, jos haluaa, että jäbä lähtee pois. Sit sieltä tulee instana tommonen... Niin ihan törkeen pelottava, jestä sentään. Tarviiko sitä edes painaa vai riittääkö se, että se hiiri on siinä päällä? Koska se olisi vielä pelottavampi, jos se riittää, että hiiri on siinä päällä. Okei, sepä oli todella jännittävä, jänskä kokemus. Voitte ehdotella ehkä tässä vaiheessa, että jos tässä on jotain tämmösiä vastaavia easter eggejä, että jos sä teet jotain tiettyä juttua tietyllä tyypille, niin sit sä saat niinku jonkun tietyn tommosen hyppypelästyksen tai jotain. Nyt voi olla semmonen aika, että kertokaa vaan, jos teillä on tällaisia hyviä kokeiltavia juttuja, niin mä voin ehkä lähteä niitä kokeilemaan. En mä tiedä, onko mä kysynyt aikaisemmin, mutta nyt mä ainakin kysyn, ja sit seuraavassa videossa ehkä testaillaan niitä. En tiedä. Muistakaa se 4000 näyttökertaa ja 500 tykkäystä vaan, eli sit tulee seuraava video. Ennen sitä ei tule seuraava video, turha kysyä, että koska FNAFi? Koska mä oon kertonut. Sit kun on 4000 näyttökertaa ja 500 tykkäystä, niin sitten tulee seuraava video. Eikä muuten tuu heti, vaan sit vasta mä alan tekemään tätä videoa ja sit se tulee niinku viikon sisällä ehkä, jos mulla ei ole kiireitä. Eihän sitä voi tietää, jos mulla on kiire, niin sitten ei välttämättä tuu sitäkään. Mut hei! Kiitti, että katsoit tämän videon. Pistä ihmeessä tykkäystä ja pistä tilaukseen kanava. Tosi haluan muistuttaa, että mä en todellakaan tee FNAF-videoita tällä hetkellä. Mä teen oikeastaan kaikkea muuta varmaan tällä hetkellä. Kannattaa miettiä tilaat, kun meen vaikka katsoa mun videoita ensin ennen kuin tilaat. Mut tykkää videosta, koska sit se auttaa mun videota. Pistä kommenttia, sekin auttaa mun videota. Mä kiitän, jos sä teet nää. Me nähdään sitten taas satunnaisen videon parissa satunnaisen ajan kuluttaja. Nyt se on sitten moro! Tykkää, jos sä tykkäsi, jos et katsoit videon ja pysy kettusena, niin...